Sä kyyneliin niin paljon koit. Ootko tää kun nykyyn on ollut vaan loikoilla täällä perkele? Vittu ootte kyllä väpeitä. Kun yksin jää, voi kaikki antaa uudestaan. Voi vielä antaa uudestaan. Jo huuminen voi muuttaa sen. Mun tekee niin paha kuunnella kun mä selitän. En taju mitä halutaan, miksi mä edes hengitän. Taas sitke krapulassa, miten paljon masentaa. Syyllistää, käyttää menneisyyttä asenaa. Eihän mä vaan mitenkään voisi olla narsisti. Saako säälipillu jos mä väitän et on artisti. Herkkä pikkupoika väkisin nakansa koletti. Just niin kuin isopojat opetti. Ei muka taju kun niin selkeästi mainostaa. Epäonnistuneita tarinoita kaihosta. Ei myönnä vastuuta ympäristö painostaa. Tosiasioiden edessä pihisee raivosta. Aina vähän paha päivä, pakko saada jotakin. Saamaton ansaitsee pari tuopia ja pokaali. Kyllä ne hullut aina selitykset keksii. Lopputulos päätetty, järkipuhe tepsii. Selkeästi kaivelee, tunteet nousee pintaan, järjen ääni vaimenee, ylianalysoi ja purkaa tilanteet osiin. Ommas päässä harhaisinkin skenaario on tosi. Käyttäytymisen perusteella mielipiteet muodosti. Sä kun kuvitelit, että sulla menee huonosti. En mä tiennyt, että oli joku vitun kilpailu. Kuka täällä on vakavilla aiheilla pilailu. Pakko päästä sanoa se viimeinen sana. Vaikkei leikkaa järki, eikä kanna jalat. Selkeästi kiihtynyt, kurkus on jo pala. Mut muistaa kerta kaikille miten on ihan sama. Kun töni tarpeeksi kauassa läheisetkin suuttuu. Häpeä ja syyllisyys alkaa vihaksi muuttuu. Halusin huomioon mut petty kun sitä sai. Halusin nähdä reaktion ihan mitä vain.